2, 1, nyt on show-alue lähellä, paikalla on jo DJ Johnny, tätä on DJ Show! 1, nyt on show-alue lähellä, paikalla on jo... Erittäin hyvä, eli menee siis näin. Hei!
No se ei haittaa. Hei, tuota niin, ettei me ihan vaan keskenään täällä. Puuhastella niin me tarvitaan 2 vapaaehtoista. Otetaan tyttö ja poika. Oletteko ikinä pelannut pesäpalloa? Hyvä, tällä ei ole mitään tekemistä sen kanssa. Siitä kummallekin tällainen kisavehje. Mä voin täältä ottaa tuota. Onko teille tuttu sellainen perinteinen suomalainen kansallislaji kuin tukkihumala? Ei ole, ei se haittaa. Onko sulla näin keppiä vasten? Otsa pitää siis olla kiinni kepissä ja sen jälkeen lähdetään merkistä pyörimään kepin ympäri. Ja sen jälkeen otsa kiinni sinne. Mulla kieltä nyt se, että mä en osaa
laskeeko 9? Niin on äkkiä täynnä. Juuri näin. Hei, HP ja Jarkki, Dudes on niin kuin Amerikan maalla sanoo, Nimmarin jako on tuossa toisessa kerroksessa. Käydään osoittamassa Suomessa tuossa ylipuhun sillalla. Menkää sinne.